Joo, käydään kattoo yhtä kondoa tuossa 400 metrin päästä Jomtienilla. Ja niin kuin näkee, niin täällä vähän saattaa satanut jo vähän pidemmän aikaa. Ja ukostanut. Katsotaan lähempänä, minkälainen kämppä sieltä nyt tällä kertaa löytyy. Kuvista päätellen pitäisi olla todella hyvä. 9000 patia kuukaudessa. Ja valtion sähköllä ei mitään kondonomia yli hinnoittelusähköön. 400. Hyvää ruuhkapäivää. Ihan hillittömät ruuhkat taas Pattajalla. Vielä pahempi oli tuossa Sukunpitillä. Nyt yritetään mennä tuonne radanvarsitielle. Jos se vetäisi johonkin. Ainakin Googlen mukaan pitäisi mennä, mutta epäilen kovasti. Joo, täällä on toi Suomen vappupäivä, kans vapaa päivä, niin täällä on vähän sen takia tota trafiikkia normaalia enemmän. Ilmastoitu jumppasali. Very small. ถ้าเป็นห้องใหญ่ก็จะอยู่ตอนนี้ห้อง13ที่แจ้งเมื่อเช้าลูกค้าจองไปแล้วตอนนี้เหลือก็จะเหลือ16,000ชั้น12ค่ะเป็น46ตารางเมตร How many square meter? This one 34 to 35. And the same.The another building same? Yes. Outer room. Have the corner size of 46 square meter, 16,000. That's too much. Basically same. Oh, cannot use that bed. Onpas tiukat ovet. Eipä tää nyt. Näkee tältä vähän merelle. Todennäköisesti auringonlasku näkyy tähän, en ole varma. Ja lemmuja. Oi.
So the bed is very hard. Yeah. I cannot sleep in that bed. But otherwise it will look okay. Saattaa ehkä pysyä mun telkkari tossa, mutta ei pysy. Mulla on isompi tukilevy. Ja tää ei kestä mitään. Mut tää on kivikova. On tää pieni. Pieni on. So you like it? But what to do with the bed? It's rock hard and it's 6000 baht. En usko, että tätä ramppia vetää kukaan pyörätuolilla ylös tai alas. Aika seppä saa olla. Enkä kyllä usko, että kukaan työntääkään tästä ketään ylös rullatuolilla. Anteeksi, pyörätuolilla. Joku pahotti mielensä rullatuolista. Joo, kyllähän se nyt menettelisi. Toi ylempi, kun se on korkeammalla, sinne puhaltaa tuuli vähän paremmin, mutta mut sänky liian kova. You can tell her we are interested about the room, but the mattress is not good. Okay. Pysäköinti 180 senttiä, ei voi pitää paikkaansa, pystyy kävelemään ihan hyvin tuolla. Mutta kai se on parempi laittaa vähän alakanttiin, ettei nää paikalliset niin päätä vetää sinne. Siinä olisi huomenna, saisi heti muuttaa tai vaikka jo tänään, jos haluaa. Mut nyt pitää kyllä miettiä vähän tätä patjahommaa. We can put behind, because they are wet. Vittu. Vrang. Johan täällä on. Ihmeet liikennejärjestys. Olikohan siinä edes kylttiä, että ei tainnut olla, se on vaan huukkari. Eli pitää tulla tänne. Täällä on moottoripyöriä. Tiukka paikka kyllä. What? So this condo we are past it. You don't want here? It look good. But you say something wrong. Yeah, that's the mattress. Can ask if they can buy new mattress. I asked already. She said maybe owner. But it's old already. Why they park here? And he parked there.
tää ruuhkaa tänä päivänä. Ollaan vähän kahden vaiheella ton kämpän kanssa. Me joudutaan ostamaan siihen uusi patja tai sitten kunnollinen petari. Se on niin kivikova, ettei meistä kumpikaan pysty siinä nukkumaan. Can you ask? Let me go check.